Minä taas täällä moikka. Aika lailla perinteeksi on varmaan jo muodostunut se, että mä teen noin kerran vuodesta tällaisen Q&A-videon, eli kysymyksiä ja vastauksia videon, joten nyt olisi taas sen aika. Tätä videota kuvatessa on vielä vuosi 2020, mutta kun tää video tulee julkaisuun, niin on kuitenkin jo 2021, joten toivotan kaikille hyvää alkanutta vuotta. Ja tosiaan kuvana tällä sohvalla näiden mun keskeneräisten heppojen kanssa, että saadaan edes vähän jotain kepparitaustaa tähän. Ja näitä kysymyksiä sai tosiaan kysyä Instagramissa. Ja sit joitain ihan yleisimpiä kysymyksiä mä otin niinku YouTubesta ja blogista myös. Ja mä koitin vähän jaotella näitä kysymyksiä eri ryhmiin, eli eka olisi niinku keppareihin liittyvät ja sitten vähän enemmän niinku keppareiden tekemiseen liittyen ja sitten on muutama kysymys niinku YouTubesta ja videoihin liittyen ja sitten on kaikki muut. Ja tosiaan mulla on täällä puhelimessa nyt ne ylhäällä, niin mä aloittelen nyt vastailemaan niihin. Ja eka kysymys on sellainen, että kuinka monta kepparia oot tehnyt? Ja tähän mulla on aika hankala antaa niinku tarkkaa lukua, koska mä nyt en ole niinku jokaisesta kepparista silleen pitänyt kirjaa. Toki mä pystyisin sinne laskemaan, mulla on kaikista niinku kuvat tallella kuitenkin, mutta karkea arvio on tällä hetkellä noin 360. Entä kuinka monta kepparia oot tehnyt itsellesi? Tätäkin on taas pikkasen hankala arvioida, koska vuosien varrella on kuitenkin ollut useampi heppatallista, tullut itsellekin tehty useampi keppari. Mutta mä arvioisin, että mä oon tehnyt ehkä noin 40 heppaa siitä, mitä mulla itsellä on ollut. Toki siis ne nyt ei ole yhtä aikaa tietenkään ollut tallissa, että kaikkien näiden vuosien varrella on varmaan suunnilleen sen 40 heppaa tehnyt omaan talliin. Sitten on, että ootko koskaan ostanut kepparia? Ja kyllä olen ostanut montakin kepparia aikoinani. Veikkaisin kuitenkin, että niin kun niistä hepoista, mitä mulla itsellä on ollut, niin suurin osa on ollut itse tehtyjä. Että en ole sit niinku ostanut kuitenkaan niin monta hevosta kuin mitä olen itselle tehnyt. Mikä on sun lempikeppari, minkä oot koskaan tehnyt? Tällä hetkellä mun lempparikeppari on ehkä 2020 kesäkuussa tehty rautias läsipää. Se oli tehty sitä erikoiskankaasta. Ja sitten toinen lemppari on varmaan toi Kimmo Paprikko-kuvioinen hevonen, joka meni Slovakiaan silloin, muistaakseni 2019. Keitä sulla asuu tallissa? Mulla on tällä hetkellä tosiaan 3 maahevosta, eli Jupi, Tuikku ja Poju. Ja ne ei ole täällä mun asunnolla mukana, että ne on niin kuin vanhempien työnä edelleen. Lempikuolainmalli. Ulkonäöllisesti varmaan joku perus olympialaiset tai pessuakuolaimet. Mutta jos puhutaan niin, että mikä on suosikkimalli ja pitäisi niin myynti- tai tilausvarusteisiin tehdä, niin vielä kuolaimet, koska kuolaimia on aika rasittava tehdä. Miten monta tuntia teet keppareita päivittäin? No tääkin riippuu niin tosi paljon päivästä. Eli kaikkina päivinä en tee kepparihommia kuitenkaan. Mut silloin kun mä teen, niin se on yleensä jostain 1–6 tuntia. Ja siihen on niinku laskettu kaikki kepparihommat, eli just niinku hevosten tekeminen ja sit koneella kaikki hommat. Jos mä vaikka teen videota tai tekstitän tai sitten vaikka mukaan kuvia, lisäilen myyntijuttuja, kirjoitan blogiin tekstiä tai jotain tällaista. Mut jos puhutaan niinku siitä ajasta, mitä mä teen niinku itse hevosia, niin se on varmaan niinku vain puolet kuitenkin, mitä niinku tuosta mun työajasta mä käytän hevosten tekemiseen. Ja siinä on niinku paljon muitakin kepparihommia sitten. Seuraava kysymys on, että lempisuitsimalli. Ja mun lempisuitsimalli on varmaan Miklem. Mut sit mä tykkään aika paljon myös Hannover-suitsista. Suosikki heppa omistasi ja miksi? Tänä aikana, mitä mä näitä kysymysvideoita on tosiaan tehnyt, niin tää ei ole mut miksikään. Eli mun suosikkiheppa omista on edelleen Jupi. Ja miksikö? No se on keppari, jolla on tosi paljon tunnearvoa mulle. Ja no edelleen tykkään Jupin ulkonäöstä ja se on niinku semmonen mun suosikki värikeppareilla, mitä niinku Jupi on. Lempparikepparien tekijä. Lempparitekijä saattaa ehkä olla Ekaterina, eli Eguin Art by Ekaterina. Montako kepparia teit vuonna 2020? Mullahan on nyt blogista julkaistu näistä kaikista kuvat. Eli mä tein yhteensä 39 heppaa ja 35 oli niinku sellaiset, että mä tein alusta asti itse ja 4 oli näitä kunnostusprojekteja. Millainen oli ihka ensimmäinen kepparisi? Mun ensimmäinen keppari, jonka mä sain jo ihan pienenä lapsena, oli sellainen puukeppihevonen. Ja alun alkaen silloin oli niinku sellaiset kädensijat siinä päässä, mut mä otin ne sitten myöhemmin pois. Ja sen pitkäaikaisin nimi taisi olla Candy. Sitten vähän edelliseen kysymykseen liittyen, eli entä ensimmäinen tekemäsi keppari? Eli millainen se oli? Se oli sellainen
teddykankaasta tehty, ruskeasta teddykankaasta, jossa oli jotain niinku vaalearuskeita tai peikejä, niinku sellaisia nallenpäitä, kun samasta kankaasta oli joskus mun nallelle tehty niinku uusi päällys, kun se oli niin kulunut sen kangas. Niin siitä tosiaan tehtiin äidin kanssa. Ja meillä oli sellainen kaupan keppari, jos me otettiin jotenkin niinku mallia. Me vaan niinku koitettiin jotenkin tehdä, että me laitettiin se kangas niinku sen hevosen päälle ja sit siitä jotenkin leikattiin ja ommeltiin. Ja se oli vähän jännä heppa, koska eihän silloin nyt tiedetty niinku keppareiden kaavoista esimerkiksi yhtään mitään. Ja sitten myöhemmin mä tein siitä justiin vähän parannellun version. Seuraava on sitten, että annatko hevosiasi ylläpitoon? Niin vastaus on, että en. Ja tääkin on sellainen, että mä en ole oikeastaan ikinä antanut niinku hevosia ylläpitoon muille kuin sitten vaan niinku hyville kavereille. Eli jos mä nyt joskus vielä antaisin hepan ylläpitoon, niin se olisi sellaiselle niinku tutulle kaverille. Milloin lopetit kepparilla ratsastamisen? Mä en muista, oliko se virallisesti 2017, mutta toki nyt siis sen jälkeen on välillä ratsastellut just vaikka kavereiden kanssa. Mut siitä on jo useampi vuosi tosiaan, kun lopetin kepparilla ratsastamisen. Teetkö keppareita työksesi vai onko sulla toinen työ? No tällä hetkellä voi sanoa, että kepparit on mun ainoa työ. Eli en ole tällä hetkellä missä muualla töissä. Kesällä mä olin siinä työharjoittelussa maatilalla. Mutta tosiaan tällä hetkellä olen opiskelija ja teen näitä keppareita niin kuin ikään kuin työkseni. Sitten seuraavana on tää perinteinen kysymys eli estenkka. Mun esteenäytös on keppiosalla 130 senttiä. Mutta tosiaan enää en pääsi siis sitä 130 senttiä. Jotta se oli silloin se yksi kesä, kun mä sitä 130 senttiä pääsin hyppäämään kepparin kanssa. Haluatko tehdä keppareita lopun elämäsi? Mulla on aika lailla se, että mä näen just tulevaisuudessa sen, että mä teen edelleen näitä keppareita. Aika todennäköisesti mä tuun perustaa jossain vaiheessa yrityksen. Eli kyllä tuun jatkossakin tekemään näitä keppareita. Toki nyt saatan niin kun jossain vaiheessa ottaa jotain muuta työtäkin. Mut niin kun varmaan päivitty tulee ainakin hyvin pitkälle olemaan niin keppihevoset. Ja sitten on vähän näitä keppihevosten tekemiseen liittyviä kysymyksiä. Lempivaihe ja inhokkivaihe kepparin tekemisessä. No, lempivaihe on varmaan edelleen se harjan tekeminen. Jotenkin kun se harjan tekeminen on suht nopeata mulle, niin tuntuu, että se hevonen niin edistyy jotenkin nopeammin silloin, kun tekee harjaa. Mutta inhokkivaihe on varmaan sitten silmiä ja sierainten leikkaaminen. Se on jotenkin sellainen, että mä en saa sitä niin kuin ikinä aloitettua. Ja sama mua vähän niin kuin korvien kanssa. Nyt jotenkin ei meinaa ikinä löytyä niin kuin inspiraatiota siihen, että lähtisi leikkaamaan silmiä, sieraimia tai korvia. Mutta sitten taas niin kuin korvien kiinnittäminen mun mielestä on ihan kivaa. Oletko omasta mielestä hyvä tekemään keppareita? No, kyllä mä nyt omasta mielestä ihan hyvä on. Toki nyt tietenkin aina löytyy parantamisen varaa, mutta mielestäni nyt on ihan hyvä, kun on tosiaan vuosia harjoitellut ja ihan kivan näköisiä noin mun hepat on. Edelleen tietenkin pyrin kehittämään mun hevosia. Että en mä nyt sano, että ne on jotenkin millään tavalla täydellisiä. Ja kuten sanoin, niin tosiaan kehitän koko ajan. Mulla on itse asiassa tässä nyt testasin näitä mun vanhoja kaavoja samalla kun mä tein uutta kaavaa, niin tässä on pitkästä aikaa tein 2017 vuoden kaavalla hevosen. Tää oli yllättävän kivan näköinen mun mielestä. Vähän tää kaula on jotenkin ohut. Mä ajattelin, että mä voisin ottaa tämän tilausvalikoimaan. Tää menisi vaikka niinku jostain ehkä niinku Arabista. Sitten tää on 2018 kaavalla tehty. Ja sitten tuossa on yksi miniponi. Tää on 2020 kaava. Tässä on sitten 2021 kaavasta toinen versio. Eli mä tein tosiaan ihan kokonaan uuden kaavan. Ja tää on nyt toinen versio siitä. Eli tein tosiaan sen pilkullisen hepan ja sen jälkeen mä muokkasin sitä kaavaa. Ja nyt tää on toinen versio siitä. Ja tässäkin nyt on vielä muuteltavaa. Elikkä mä nyt koitan tehdä tälle vielä korvat ja katon sitten, että mitä mun pitää niin kun piirtää uuteen kaavaan vielä muutoksia. Ja tää vähän liittyy tuohon seuraavaan kysymykseen myös. Eli seuraava kysymys oli, että montako kaavaa sulla on. Niin mulla on tilausvalikoimissa 2018, 19 ja 20 kaava. Plus sit nyt mä otan varmaan ton 2017 vuoden Länsi-Rooman kaavan sinne. Ja sit kunhan vaan saan kehitettyä tän uuden kaavan, niin mulla on myös 2021 kaava sitten. Ja sit mulla on miniponien kaava ja varsakaava. Ja sitten siirrytään seuraavaan kysymykseen, joka on, että mistä ostat kankaita, entä velvoa? Ja tätä kysytään tosi paljon jotenkin just YouTubessa. Niin mä ostan kankaita, yleensä peruskankaat, kuten fleece ja sitten no mitä sattuu tulla vastaan. Viimeksi mulla tuli vastaan vähän tällaista pehmukankaan tyyppistä kangasta, niin ostan Eurokankaasta. Ja karvakankaat
mitä tää miniponikin nyt on. Ja mun mielestä kankaita.comissa on tosi hyviä karvakankaita, sieltä saa myös velvoa. Just tän semmonen velvoa nyt ei oo sieltä, mutta niinku ihan samantyyppistä saa sieltä. Ja sitten, no mistä muualta mä ostan velvoa, niin joskus olen ostanut Taikakepparista tosin nyt hetkeen. Ja sitten silloin kun on valikoimissa, niin ostan Eponista. Mutta itse olen löytänyt parhaat valikoimat tuolta Etsistä. Ja siellä on tosiaan aika monia kauppiaita, jotka sitten myy velvoa. Juu, seuraava kysymys on sitten, että teetkö tilareita? Niin kyllä, teen tilareita. Tässäkin nyt on 3 tilaria. Eli tuo Karvan miniponi, Peike ja tää punaruskea on tilareita. Ja mä oon tehnyt tilareita vuodesta 2015. Ja oikeastaan kaikki info tilareista löytyy mun tilaussivulta. Sierra Hobby Horses löytyy vaikka googlaamalla. Ja linkki löytyy aina tuolta videon alta descriptionista. Mutta osoite on siis sierrahobbyhorses.blogspot.com. Ja tähän liittyen on myös kysymys, että onko tilausjonossa tilaa. Juuri tällä hetkellä ei ole tilaa. Mulla on tällä hetkellä tosiaan 3 tilausta ja otin tammikuussa nyt vaan 3 tilausta. Toki nyt riippuu miten mä saan näitä hevosia edistettyä, että voin ottaa vähän enemmän tilauksia vielä jossain kuun puolessa välissä suunnilleen. Mutta sen tilausjonon tilanteen tosiaan näkee sieltä Sierra Hobby Horses sivuilta kohdasta info. Ja yleensä justiin otan niin kuin kuun alussa aina tilauksesta, tai sitten kun mä saan edellisen kuun tilaukset tehtyä. No joo, ehkä nyt hetken aikaa tarkennan ilman tätä vilttiä. Seuraava kysymys on sitten, että milloin tulee myytäviä? Niin mä pyrin aina joka kuukausi tekemään vähintään 1 tai 2 myyntihevosta. Ja ne tulee myyntiin sitten kun ne valmistuu, eli yleensä se on siinä noin kuun lopussa, kun tulee uusia myyntihevosia. Sitten on, että miten sulta voi ostaa tai tilata heppoja. Tilata voi sieltä tilaussivujen kautta, eli sieltä löytyy se tilauskaavake. Eli siihen siis valitaan kaikki niin kuin kankaat, langat, hevosen merkit sun muut. Ja sitten myyntihevosia, niin myyntisivun pääsee näkemään joko blogin KHT Sierran elämää, tai sitten sieltä tilaussivujen Sierra Hobby Horses kautta. Eli mulla on tosiaan myyntisivu erikseen sellaisella nettisivupohjalla, ja siellä on luotettuna kaikki hevoset ja varusteet sun muut, mitkä on myynnissä. Siellä lukee hinnat ja kaikki. Ja sit just niistä voi lähettää ostotarjouksia esimerkiksi sähköpostiin tai vaikka Instagramin direktiin. Ja sitten on tää perinteinen kysymys, eli paljon sun hepat maksaa. Tilarien hinnat on tällä hetkellä normaalikokoisella, eli siis näillä normikokoisilla, niin hinta on alkaen 90 €. Niin jos sillä on vaikka joku iso merkki päässä, kirjavuutta, pitkä harja tai sitten sillä on vaikka jotain paprikkakuviota, niin se tietysti nostaa hintaa. Ja tietysti niillä lähtöhinnaltaan sitten miniponit on halvempia ja samaten varset kautta pienet ponit. Oletko ikinä tehnyt kepparia putkeen pitämättä pidempiä taukoja? Eli tässä nyt varmaan tarkoitetaan sitä, että mä oon niin sanotusti yhdeltä istumalta tehnyt hepan loppuun, eli kun oon aloittanut sitä, niin tehnyt suunnilleen saman päivän aikana loppuun. Niin mä oon yhden kerran tehnyt, mä tein mun silloisen Snea-kepparin, joka oli sellainen valkomusta kirjava Irlannikop, niin sen mä tein niinku silleen yhteen putkeen. Toki nyt siis tietysti pinin taukoa, että söin ja muutenkin jotain lyhyitä taukoa, mutta sen mä tein niinku sille 1 päivän aikana loppuun. Montako heppaa sulla on nyt tekeillä? Tällä hetkellä mulla on nää 5 hevosta tekeillä. Suosikkivaruste tehdä. Lempparivarusteet tehdä on varmaan priimu tai jotkut perushelpot suitset, kuten vaikka enkut, turparemittömät tai hannoverilaiset. Ne on niinku sellaisia kivoja ja helppoja. Sitten on vähän näitä videoihin ja YouTubeen liittyviä kysymyksiä. Niin paljon kysytty on, että milloin tulee uutta videota. Mä pyrin vähintään tekemään 1 videon kuukaudessa. Ja jos vaan aikaa riittää, niin useammankin videon kuukaudessa. Sitten on aina näitä kysymyksiä, että voisiko tehdä sen ja sen tee se itse ohjeen niin kuin YouTubeen. Eli paljon kysytään justiin suitsesta ja kepparin tekemisestä. Mä kyllä teen niitä kepparitutoriaaleja aina välillä. Ja tosiaan muutamia löytyy mun kanavalta jo. Eli justiin riimunaru. Sitten on miten tehdään keppihevonen. Korvahuvun ja laimen tekemistä ainakin löytyy. Mutta tarkoitus on tosiaan tehdä enemmänkin niitä. Ja blogista sitten löytyy niinku kuvallisia teessä itseohjeita paljon enemmänkin. Milloin seuraava arvonta? YouTubeen tulee arvonta, jos on todennäköisesti ilmainen tilaushevonen palkintona, niin silloin kun on 20 000 tilaajaa. Ja Instagramiin tulee sitten vähän joku pienempi arvonta, varmaan joku tilausvarustearvonta sitten, kun siellä on 15 000 seuraajaa. Sitten on vähän näitä ei-keppareihin liittyviä kysymyksiä. Ja ekaan, että mitä kuuluu? Tällä hetkellä mulle kuuluu ihan hyvää. Ja sitten on, että kuinka vanha oot ja milloin sulla on synttärit. Niin mä oon tällä hetkellä 21-vuotias, mulla on syntymäpäivä 15. kesäkuuta. Seuraava kysymys on, että monennellako luokalla oot? Mä en oo millään luokalla, vaan mä opiskelen ammattikorkeakoulussa nyt 2 vuotta. Mikä on sun lempihevos ja ponirotu? Tää on oikeastaan sama
niin kuin oikeilla hevosilla ja keppihevosilla, niin lempihevosrot on varmaan joku puoliveriset. Sitten poneista niin ratsuponit. Mitä suunnitelmia sulla on vuodelle 2021? Mulla nyt ei vielä sen ihmeempiä ole mitään suunnitelmia. Toiveen olisi, että pääsisin vähän enemmän matkustelemaan kuin nyt mitä tänä vuonna. Ajattelin pitää vähän niin kuin sellaisen välivuoden tai välikesän oikeastaan, että en ajatellut nyt mennä niin kuin töihin, vaan ajattelin pitää vähän rennomman kesän ja halusin tosiaan matkustella enemmän just nimenomaan Suomessa. Tavoitteena olisi nyt tehdä ensi vuonna vielä vähän enemmän keppareita, mitä tänä vuonna tuli tehtyä. Jot yritän keskittyä myös niin kepparihommiin ensi vuonna pikkasen enemmän mitä tänä vuonna. Tykkäätkö lukea ja mikä on sun suosikkikirja? Silloin kun on motivaatiota, niin lukeminen on ihan kivaa. En ole nyt tosi pitkään aikaa lukenut mitään kirjoja, paitsi koulukirjoja. Ja mun piti suosikkikirjaakin hetki miettiä, niin löysin kuitenkin pari sellaista kirjaa, mistä mä oon tykännyt. Niin Jane Eyresin kirjat on aika hyviä. Mun suosikki on varmaan Petohevoseksi. Ja sitten myös Viimeiden hevoset on ihan kiva. Lempielokuva ja sarja. Tätä on aika hankala määrittää, hyviä elokuvia on aika paljon, mutta jos nyt niinku kaikkien aikojen suosikkeja pitää sanoa, niin Pirates of the Caribbean ja Fast and Furious-sarjat. Ja lempisarja tällä hetkellä on varmaan Rahapaja. Onko sulla lemmikkejä? Mulla on yksi kissa, maatiaiskissa, kollipoika Mikki. Se asuu tosiaan mun vanhempien luona ja siellä on myös muutama muu kissa. Lempivuoden aika, miksi juuri se? Mun lempivuoden aika on kesä, koska kesällä pystyy tekemään kaikenlaista, pystyy matkustella ja on silleen kivan lämmintä. MP-sleissit. Niin, sleissit on ihan kivoja. Mä oon niitä pienempänä keräillyt paljonkin. Mulla oli yhdessä vaiheessa laskin, niin mulla oli 300 sleis-hevosta, plus sitten siihen päälle kaikki aasit ja koirat ja kissat sun muut. Mutta nyt on tosiaan myynyt ihan kaikki. Mut joo, sleissit on kyllä kivoja, mutta itse en niitä keräile enää. Parhaat muistot tältä vuodelta, eli nyt 2020 vuodelta. Yhtä parasta on tosi hankala päättää, mutta mieleen jääneet on ainakin Porvoon Loviisan reissu. Eli käytiin vähän tutkimassa vanhaa Porvoota ja muitakin nähtävyyksiä siellä ja sitten käytiin Loviisassa vähän näitä mitään linnakkeita ne oli kattelees sun muita. Tehtiin semmonen kiva roadtrippi silloin. Niin se on yksi mieleenpainunut muisto. Ja sitten toisena on oikeastaan Vaasan reissut, kun ollaan vaan ajeltu autolla ympäri Vaasaa yömyöhälle ja ne on sellaisia kivoja reissuja. Ja no sitten oikeastaan uusi vuosi oltiin Vaasassa, kattoo sillotulistusta ja ajeltiin siitä sitten vähän. Sitten seuraavaksi on, että lempitubettaja. Lempitubettaja niin on tällä hetkellä Ruby Granger. Ja tällä hetkellä mä nyt en hirveästi katso mitään tubettajia ja suomalaisia tubettajia en oikeastaan katso ollenkaan. Sitten on, että millä tallilla ratsastit kun harrastit ratsastusta. Eli tosiaan mä oon noin 9 vuotta harrastanut hevosia silloin kun olin nuorempi. En nyt niin kuin moneen vuoteen ole aktiivisesti käynyt tallilla. Viime vuonna kun mä kävin niin kuin edellisen kerran ratsastamassa yhdellä meidän lähitallilla. Mutta se, missä mä oikeastaan aloitin ratsastamisen ja kävin niin kuin aktiivisesti. Ensimmäisen kerran oli laula- ja ratsutila. Se ei ole enää julkinen ratsastuskoulu, mutta tietääkseni on vielä olemassa niin tuossa Kurikassa. Ja sitten myöhemmin, ennen kuin niin lopetin aktiivisen ratsastamisen, niin kävin Manunkylän tallilla. Ja toki siis tässä välissä sen jälkeen nyt on käyty kaikki niin yksityistalleja kaverien talleilla, yhdellä ravitallilla meidän lähellä. Ja sitten on käynyt Rannan tallilla, Tiinan tallilla ja joitain muutamia tunteja. Ja tosiaan naapurikylällä käynyt muun muassa hoitaa seppoja kanssa. Ja silloin kun mä olin ihan pieni, niin siis äitillähän oli hevonen. Mut se myytiin sit vuosi ennen kuin mun veli syntyi. Mut joo, nykyään ei tosiaan harrasta ratsastusta tai muutenkaan oikeita hevosia. Missä asut? Asutko yksin? Mä asun Etelä-Pohjanmaalla Seinäjoella. Ja tosiaan tuossa syksyllä muutin ensimmäiseen omaan asuntoon. Ja asun tällä hetkellä yksin. Sitten viimeinen kysymys tältä erää on, että onko sulla vielä virtuaalitalli? Niin kyllä, mulla on virtuaalitalli. Virtuaalitalli Moonlight on ollut olemassa vuodesta 2012 asti. Toki nyt ihan koko aika ei ole niin hirveän aktiivisena ollut, mutta on tosiaan edelleen olemassa ja nyt on siellä aktiivistunut taas. Eli löytyy tästä vrt.moonlight.blogspot.com ja laitan linkin myös tuonne descriptioniin. Mutta joo, siinä oli tältä erää kaikki kysymykset. Ja muistakaa, että YouTubessa saa aina kommenteissa kysyä kysymyksiä. Ihan sama liittyykö ne keppareihin vai ihan jonkin muuhun. Ja mä pyrin tosiaan aina vastailemaan kysymyksiin. Mutta joo, mä jatkan tässä nyt vielä näitä heppoja ennen kuin lähden sitten uuden vuoden viettoon.
Tosiaan, hyvää alkanutta vuotta kaikille ja nähdään sitten ensi videossa. Moikka!